Jahas. No nyt tämä mikrofoni on tässä jotenkin oudosti. No, jos nyt yhden video. Yksi video saadaan tehty tuolla. No niin, Casino Seppeli Reloaded. Tää on suosittu peli nyt striimaajien keskuudessa, pelaavat aika paljon. Kokeillähän minäkin tätä sitten. On tätä pelattu kyllä kimpoissa, mutta ei ole vielä mitään sattunut, mutta pelattaa nyt omalla depolla tätä. 78-70 on saltoa tuossa tuota, ja pannaan Golden Petti päälle. Joo. 60 sentin panos, niin 75 senttiä tuon Golden Petin päälle, joka kanssa pitäisi niinku olevinna saada helpommin se bonus sitten, mutta myös saatu kertaakaan vielä kimpoissakaan, niin en tiedä, ei se kovin helppo varma ole. Lähdetään pyörittelemme. Laitetaan noita automaattikierroksia. Vaikkapa 50 tuohon alkuun. Katsotaan, kuinka tässä käy. Nyt ei ole tuo telekkari taustalla päällä, niin voi tätä parempaa mikrofonia tässä käyttää. Parempaa mikkiä. Jep, töistä tulin tuossa joku aika sitten ja ei täällä ole ketään kotona, kaikki on lähtenyt jonnekin. Kaupunkiin lähtivät ostoksille, tuota, niin minä jouvan tässä pellailemaan. Jouvan pellailemaan. Katellaan mitä tässä nyt onkin. 3 frisbini on tuo perusponaari, 4 on vähän parempi, saa enemmän kierroksia, 5 on sitten se paras, saa 20 kierrosta, mutta sinänsä ei niinku muutu se, niinku no limitissä muuttuu paljon helpommaksi se ponaari, kun on niitä, saa lisää lainia tai lisää juttuja tai jotakin siinä, mutta tässä ei saa mitään muuta kuin lisää kierroksia vaan. Jos se sieltä on tullakseen, niin se tullaan sillä 10 kiekalla sitten. Mut katsotaanhan nyt. Elikkä se panos on niinku 60 senttiä, mulla tällä hetkellä sitten tuo Golden Petsi nostaa se 75. 15 senttiä maksaa. Elikkä 25%, kun se tekee. Onko se niin paljon? Kyllä se on. 25% on tuo Golden Petsi tuossa, mutta en tiedä, onko sitä mainittavaa hyötyä kyllä. Jotenkin sillä varmasti kuitenkin tietokone laskeskellu, että vaikka se tulisikin ponari sitten, niin se antaa sen verran pienemmän sitten sen voiton varmaan. En ole koskaan tutkinut, mitkä näistä kuvioista symbolista on niin kuin parata, mutta kuvittelisin, että nuo ukkelit tuossa on, eri värisiä ukkeleita. Sitten nuo sydämet ja ristit ja padat, mitä nuo on, niin ne on varmaan niitä heikompi arvoisia sitten tässä pelissä. No siitä on 40 kiekkaa jo mennyt. No palaan, se ei ole puhunut kuin 5 €. Hyvin kestää tuo ainakin. Voidaan panna turbokierroksetkin tähän kyllä itse asiassa. Uskaltaa sitä nostaa vähän panostakin. Niinhän ne sanoo, jos ei uskalla pelata, niin ei kyllä ansaisi niitä isoja voittoja, mutta kyllä minä yleensä pelaan aika maltilla kyllä. Jos nyt euron nostettaisiin. No niin. Pannaan siitä vielä 50 kiekkoja. Ja laittanut turpot päälle tuossa. Eikö ne lähde päälle? Ei saa laitettu. Olisiko ne pitänyt laittaa ennen kuin nuo kierrokset pani? Ei saa niinku tälle kierrosten aikana näköjään saa. No, pelattaa sitten tälle. On kyllä vaikea peli nuo frisbinit saa. Tosiaan kimpossa varmaan vähintään 5 eri viikkona on pelattu, niin ei ole kertakaan tullut. Joku ostoponuskimppa oli, missä ostettiin se, mutta
eihän sitä tullut mitään. Meille ollut vähän tylytä, tai minulle nyt ja meille silloin kimpoissa. Viisikymmentäviisi vielä on jäljellä, parikymppiä mennyt nyt. Miksi se tuolle hidastaa kuin yksi frisbee, niin kun ei kahdella kuitenkaan saa mitään, että aika se alkaa niin tiissaamaan niin sanotusti. Ja muissa peleissä, jos laittaa esimerkiksi no-limitissä, laitat sen apupanoksen päälle, niin aina saat yhden skatterin. Mutta tässä pelissä ei tämä golden petti anna yhtä välttämättä. Sillä tavalla on nämä Yggdrasilin pelit eri tavalla tehty. Joo. Pelasin tuossa äsken pleikkari vitostakin vähän se tankkipelli. Se on se Battle Islands Commanders. Sitä on pelannut vuosikausia. Olen minä siellä top 10 maailmassa on kyllä. Välillä ollut hyvällä paremmin top 10 sisälläkin, mutta tänään meni vähän huonommin, niin taisin puota sinne top 20. Hei! Ei mahdotonta sitten ole kuitenkaan sitä saa. Nyt se tuli. Tää on se halavin, mutta kuitenkin. Ihan sama kuin se kalliimpikin, mutta tässä on vaan vähemmän kiekkoja. Elikkä 10 spinnille. No. Aina otetta. Nyt pitäisi vaan heti tulla niitä wildikuvioita ja pitää saada joka linjalle yksi. Ja sitten saa 5 lisäkierrosta, kun onnistuu joka linjalle saamaan yhden. Elikkä tää on vähän sama kuin Wanted Dead or Alive peli NetEntiltä, niin jahas, ai tämmönen ponari. Niin saa joka kierrokselle, joka linjalle niinku yhden vaeltiin, niin sitten antaa niinku lisää kierroksia. Nyt on kyllä aika kuiva. No yksi tuli. No ei sillä kyllä. Kolmella kierroksella pitäisi 4 saa. Ja se on ihan, no toinen tuli. Se on ihan sama missä kohin ne on, kunhan on vain joka linjalla, ne saisi 5 lisäkierrosta. No yksi manikierros jääpi vielä tässä. Viimeinen. Eli antaa vähintään 4. Nyt premikkasymboli tuohon. Nyt! On remikka kyllä. Ja olisi edes saanut 4. 29.84. 29x. Ei ollut kovin kummana. Jatketaan. Mennään nyt se turpa. Joo, nyt saapi turpan päälle, kun tuota on niinku ennen kuin laittaa nuo kierrokset. Se nousi tuonne lähelle oma alakupalanssitusumma. En tiedä miten todennäköistä, että tästä saisi ison linjahitin, ei varmaan ole. Koska niissä vaeltessa ei ole kerrointa alussa. Että voisi sen katsoa sieltä taulukosta, niin sanotusti voittotaulukosta, että paljonko se on, mutta ei nyt ruveta kahtelemaan kesken peli. Nää lisää vielä, 25. Tää kahtois vielä ostas tuon bonuksen, jos se ei hirveen kallis ole. No siinä taisi suurin voitto tähän mennessä 12. Se on niin vaikea saa pelaamalla, voisin ostaa, mutta pystyy ostamaan varmaan kuin muutamalla kympillä, parilla kolmella kympillä. Katsotaan paljon se maksis. Ai parilla kolmella kympillä, just. Tuo oli 300 € arvoinen tuo bonari, minkä minä äsken sain. Ja sain 29 € sillä. Ai tää on tämmönen. No ostetaan sitten 20 senttiä. Ei helvetti, se on niin kallis tuo ponari. 300 € arvon. Enpä arvannut sitä. Mä luulin, se joku niinku maksimissa 100 € arvo. Olisi sen pitänyt kyllä paljon paremmin kyllä maksaa sitten. Jaahas.
Ei kyllä näytä yhtä sen paremmalta kuin äskenkin. Moni sanoo, että ostoponari on heikompi aina kuin pelaamalla saatu, mutta minä en siihen kyllä usko sillä tavalla, että sillä on mitään merkitystä. Luulen, että se vaan on sattumaa sitten se, että onko se hyvä vai ei. No ei kyllä lähe, ei ostotkaan lähe. 20 maksa tämä. 6,47. Vähän pienempää panosta nyt. Oi voi. No. Jotta muuta peliä sitten, niin minulla oli toisena vaihtoehtona oli tuo Kikajaari, mutta sitä pelasin jo kerran. Pelasin sitä jo kerran, mutta olisi sitä voinut uudestaan testata. Tai kahtos ensi kerran tekisi uudestaan sitä Kikajaarista. Ei varmaan tällä viikolla enempää kyllä varaa tehdä, mutta ehkä ensi viikolla sitten. No nyt! Kaksi olisi jo lähdössä. Ensi viikolla sitten voisi tehdä. Kuitenkin joku budjetti näihin häviöihinkin pitää olla. Ei, nyt ei kyllä lähde. Koltenbetti on päällä. Ei kyllä tule tästä minun suosikki, ei maha mitään. Tää on kyllä... Tää on tosi vaikea peli kyllä. Kyllä minä tiedän, että tästä on saatu hyviä voittoja, mutta... Mieluummin pelaa semmoista, mistä useammin saa hyvää. Joo, mutta Kimpossa vielä jatketaan kyllä tää yrittämistä. Aha, sitten tuli 4 noita sydämiä tuli tuohon. Jännä, että tuo tiissaa yhtä frisbeeniä, niin vaikka kahdella ei saa mitään. Kahtu. Mulla taittaa yhdellä kasinolla vielä pikkusen rahaa on, niin jos innostuu, niin tehdään live-illalla vaikka Twitchi, mutta nyt on siis tiistai-päivä, en tiedä mikä päivä tää tulee ulos, tai saattaa tulla heti tänä päivänä tää. Voisi tehdä vielä pienen live illalla. No annan nyt se siihen, niin vielä pääsi... Ei. Vielä olisi päässyt yrittämään. Aikoinaan oli tuossa... Kylällä oli semmoinen baari. En tuntenut sitä miestä, mutta se aina kävi siinä istumassa. Mä olin pikkupoika, niin... Siltä kun loppui rahat, kun se oli aina juonut, niin sanoi, voi itku, täytyy lähteä kotiin kiroamaan.
niin kun ei saanut enempää kaljaa ostettua, mutta tuolla on vähän sama olotila nyt tässä mieleen, kun ei peli anna, että voi itku, täytyy lähteä kotiin kiroamaan, että minähän oon jo kotona tässä, että semmoista. Mutta ei tarvi itke, ei oo mitään ongelmaa tässä vaikka hävivä. Ois vaan ollut kiva esittää teille isoja voittoja, mutta ei niitä vaan tule. Ei vaan tule. Mutta video laitetaan kyllä esille. Minä olen sanonut, että se on ihan sama kuin se häviävä voitto, niin näkeepähän ihmistä, että ei se niin helppoa ole. Pitkään antaa tuon viimeisen kympin muuten pelata. Sen verran antaa pientä voittoa tuossa. Pientä voittoa. No nyt saapi vielä yhden kierroksen. Joutuu panoksen vähän muuttamaan. Onko siellä vielä 20 senttiä? En saa enää pelattua. Selvä. Nollille meni sinne helvetin kuoppa. No niin, eipä siinä sitten sen kummasempaa. Vähän tylsä video, mutta näettepähän tuo bonusominaisuuden ainakin, kun tuli pelaamalla ja sitten tuli toisen kerran ostamalla tuossa. Se ensimmäinen oli oikeasti 300 euron arvon, että jos se olisi antanut edes puolet siitä 150 euroa, kun oli euron paukku silloin, niin minähän olisin ollut voitolla, jos sanon nostaa pois. Ne on aina näitä jossitteluja, kun ei ne pelit anna vaan. Joo. No, eipä tässä kummempaa. Hei, kun seuraava videon. Ja se taitaa olla sitten live se seuraava. Katsotaan, onko sitten tänä iltana vai onko sitten perjantaina se bonushuntti. Hyppikselläkin on sitten lauantaina oma bonushunttinsa, sitä pitää seuratkaa sitäkin sitten, kuka haluaa. Minä aina menisin itse ainakin osallistua siihen. Jep, eipä muuta sitten. Päivän jatketa. Moro moro!